Tosiaan mä kuvaan nyt mun tokaa videota. Ja mulla on nyt mun himassa, mulla ei ole nyt mitään kuvaa tai kuvaajaa tai mitään muuta. Mutta mun kuvaaja on kipeä. Mutta tänään saattaa tulla myös toinen video. Tänään mä esittelen vähän ehkä mun kämppää. Mutta saattaa olla, että en. Ehkä, mutta... Ottakaa hetki. Se oli vain naapuri. Että ei se mitään. Mulla on siis 2 koiraa. Että... Ja mä asun tuolla Vesalan kentän lähellä. Jos te ei tiedätte, mutta on vaan puhumisvideo, ei tää niinku kestää varmaan 2 minuuttia tai jotain semmoista. Mutta mä teen sitten tänään toisenkin videon samalla, kun teen tätä. Testaan sitä. Ja tosiaan, ei se tässä muuta kuin moi moi!